Moikka, mä oon Veera, mä oon 29 ja mä asun Porissa 2 kissan kanssa. Mä oon viimeiset 1,5 vuotta ollut työttömänä ja saikulla vuorotellen. Kävin läpi todella syvän uupumuksen, jonka takia mä irtisanoin itteni mun vakiduunista. Ja sen jälkeen mä oon kasaillut itteeni. Jossain kohtaa työkkäri pakotti mut johonkin työkokeiluun, mikä vei mut aika nopeasti uudestaan sinne pohjalle. Mutta se sai mut tajumaan sen, että mun on ihan oikeasti pakko seurata mun sydäntä, jos mä haluan elää tätä elämää itselleni. Ja sen takia mä hain teille nyt kouluun. Mä hain joskus aikaisemminkin, mutta mä jänistin enkä uskaltanut tulla pääsykokeisiin. Ja hyvä niin, koska silloin ei ollut vielä oikea aika. Mä tarttin nämä kaikki opit, jotta mä voisin oikeasti loistaa minänä. Mä oon sellainen, että kun mä saan jonkun idean ja unelman, mitä mä oikeasti haluan toteuttaa, niin mä meen sitä kohti. Sen takia mulla on oma kotitalo ja täällä nyt remppaa kesken, koska mä sain idean ostaa semmoisen. Mä oon jo pienenä kirjoittanut ystävänpäiväkirjoihin, että musta tulee laulaja, joten se on aina ollut haaveena. Mä olin musiikkiluokalla, mutta muuton takia se sitten jäi kesken. Mä oon soittanut kitaraa ja pianoa, joten taustaa löytyy. Laulanut oon koko ikäni. 5 vuoden päästä mä näen itteni lavoilla, laulamassa ihmisille. Mä kirjoitan omia biisejä omista tunteista ja vahvuuksista ja kaikesta. Niin sitä mä haluan tehdä. Mä oon myös jossain kohtaa perustamassa omaa yritystä. Mä haluan tuoda ihmisille sitä tietoa ja taitoa, minkä mä oon itse ymmärtänyt ja oivaltanut ton mun uupumuksen aikana jälkeen. Niin musiikilla pääsee lähelle ihmistä, se koskettaa. Ja sitten siihen kun lisää mun tiedon, taidon, osaamisen, niin se on missä mä oon 5 vuoden päästä.